Täällä on aika monella hieno nimi tässä pelissä, vähän niinku Ding Dong Dell. 10. Mä en yhtään tiedä mun leveleitä. Katsotaan. Tulee varmaan turpaa. Moro long mace. Joo, helppo juttu, ei mitään hätää. Easy as goes. Mulla olisi Kingmakerissa aika paljon. Nyt mennään eteenpäin. Hoidetaan sitä pois. Me tapataan Fiverneita vastaan. Nice! Stay strong. Mihin mun? Advance! Yeah! Ohi, hienosti. There's plenty more where that came from. I am not finished yet. No. No. This should work. How dare you? Voi hemmetti, nää omat on ihan paskoja. No. Advance. Dinger. Don't let them get away. Advance. No. My hip. Yeah. No. Stay strong. Ammutteko te niitä ihan oikeesti? Now's our chance! They got me! Voi pers. We can't lose! Flip, man! Now! Forward! Advance! This is not over. Ei ne saa mitään aikaiseksi. What the fuck? Forward! Come on, iskeriä nyt. Mitä te teette? Ei. Tähän ei paljon kestänytkään, että osaatte tapahtua. Hei! Now's our chance! Hei, älä peränny. Kaikki mainokset pois, jaa, no... niin, kaipa vissiin, jos on partnershipi, niin kun Twitchissä, sä voit laittaa itse päälle mainokset, koska tahansa. Kai. En mä kyllä muista. Tästä ei kyllä tuu yhtään mitään. Niinku level 5 vaan, näin niinku ei tapaa yhtään mitään. Kuolkaa pois, ei tästä mitään. Evan! Tää pitää olla helppo juttu. Flipman! Flipman! Ei voi mitään. Mm.
yksitellen ne olisi ehkä mennyt, mutta sitten tuli niinku yksi tulipallo ja kaikki vaan kuoli. Win the battle. Missäs tää on? Sundown Coast. Mikäkään leveliä toi edustaa? No, mennään kattoo. Mennään kattomaan. Tuolla vissiin. Joo. Ja. Mikä leveli? No se itse asiassa olisi ihan niin kuin tehtävissä. Se olisi ihan tehtävissä. No! Ainakin niin voidaan kuvitella. Hän tekee vähän mielettömästämmän vahinko kuin normi. Katsotaan vähän tarkemmin mitä se tekee. Russii päälle. Tää on taas semmonen... Tiettekö? Parempi versio vaan niistä lentävistä. Mulla on yhtään noita hiili-itemiä. Täällä on virhe vähän niinku mennä tappelemaan näitä vastaan. Palaan koko ajan. Ai. Hei, tuolla on hiilipaikka. Hiilaites. Se ei kovin vahva nimittäin ainakaan. Tani! Ei mulla on niitäkään. Tää on hyvin valmistauduttu. No jos ei muuta tee, niin ei ole kovin vaikea tappaa. Mä vaikka teen sen näin sitten. Don't let me down. Väistä kun se... Joo, ne taas poistuu sieltä tietokannasta ne Amad Hapit. Ne pitäis poistaa se komentokin tosta puolella. Vähän vanhaa informaatiota. Kuka menee näppäimet sekas? Mistä on? Joo, noi pitää tota... Mun pitää ostaa hiilikamoja aika paljon, jos mä haluan pärjätä tässä. Whoa! Surely not. Surely you have not defeated the smoke-shrouded fiend. We have indeed. It wasn't easy, but we managed in the end.
Wonderful, simply wonderful. You clearly pose the heart and soul of a true warrior. Incredible. No. Here is the true path, the one true path. You. Forgive me, I cannot maintain this careg any longer. Everything I have told you has been a lie. And much as I enjoyed being looked upon with awe and admiration, the truth is that I deserve nothing of the sort. I am terrified of all forms of confrontation. I have not a heroic bone in any in my body. I am utterly worthless. Oh, well, I don't think that's exactly true. If you're really scared of confrontation, you would never have told us about Gunflagra and asked us to go and defeat her. You're kind to try and draw a positive from my cowardice. Not only are you strong of body, you are gentle of heart. To tell the truth, I have always thought myself to be a little worth. This is no doubt why I turned to telling such tall tales. But you have shown me the error of such foolishness. You have bright future ahead of you, I am certain of it. You may even prove yourself to be a mightier warrior than the one I imagined myself to be. Do me a favor. I have high hopes for you, young man. All I ask is that you return here and tell me of your adventures one day. Would you do that for me? Excellent, and I wish you all the very best. Ready. Tämä on kuule Ni no Kuni kakkonen. Vähän niinku tämmönen animu RPG. Kauppa. Se on varmaan toi tossa. Ei oo paljon vaivui näkynyt vielä, mutta aika lähellä. En oo pelannut Ni no Kuni ykköstä. Sieppo vissi joo, hän tietää, mutta mä en tosiaan tiedä. Paljon mulla on mahaa. Mahaa on vaikka kuinka paljon. Jos mä otan noita soraveita pikkuhen sulta pois. Thank you very much. Okei. Mikäs toi oli? Mistäkään toi löytyy? Katsotaan. Se löytyy jostain tuolta. No, nyt se Facebookki pois. Helvetin naamakirjat. Tuolla. Okei. Okay. Classic cabbage. Sano, että on tuossa alhaalla vielä. Totta kai on tuossa alhaalla. Oh, but of course! Eikä voida pompata alas, koska meiltä murtuisi muuten jalka. Vähän niinku multa torstaina. No, ei se murtunut, mutta... Ilmeisesti nivel siten, että meni rikki. Mitenkä tää meinaa? Get some pots of true snake eye please from Floodfall Cave. Ai se on tossa alhaalla. Okay, joo. Joo, en tiedä mitä tapahtuu.
torstaina, kun olin menossa bussipysäkille, katoin, oli jo siinä vaiheessa omasta mielestä myöhässä, ja katoin, että bussi on pysäkillä juuri viimeisiä matkustajia ottamassa kyytiä. Meinasin, että juoksen mä loppumatka, että kerkeen varmasti, niin pari ensimmäisen askeleen jälkeen kuuluu vasemmasta jalasta semmonen naks. Ja niin, loppu sitten historiaan. Saman tien työterveyteen ja sieltä sitten ultraääniskanniin ja se huomasi, että multa meni lihakset vähän niinku paskaksi. Lievästi sanottuna. Nyt ollaan sitten saikulla. Ettei täällä olisi taas semmonen mirrori. Baili. Joo, se... Se kyllä sattui paljon. Onneksi ei ollut vakavempaa. Tai no toivottavasti ei oo vakavempaa. Ainakaan siltä näytetä. Say your prayers. Here goes. Make yourselves useful. Hey, mä tarvitsen tota. Say your prayers. Victory! Se jossain tässä alueella vai toi juttu? Okei. Okay. Ettei se olisi vaan tuolla noin. Kyllä. True snake died in peace. No niin, se on ihan oikea. Mennä syvemmälle katsomaan mitä oikein on. Mutta paljon parempi toi jalka kun oli esimerkiksi silloin kun se tapahtui. Torsta oli kyllä, ei pysty niin kuin painamaan painoa tuolle vasemmalle ollenkaan, kun se oli ihan rikki. Watch your backs! Wow, piti väistää se äskeinen isku. Ai, nyt sattuu. Taas level up, nice. Beat this. Ollaan muuten striimin aika kerätty aika paljon leveleitä. Ihan vaan pelkästään tappelemalla. No, ollaan muutama kestikköä tehty läpi. Make yourselves useful. Five crimson crystals. Ja sit tuli crimson kristalli muutenkin.
että lie. Polvilumpio pois paikoltaan muutaman kymmenen kertaa. Ouch, no se on varmaan kyllä aika paha tunne. Tosiaan jos lihas repeää, mehän pelasin 11 vuotta jalkapalloa, niin mulla on että lihas repeää jo ennenkin tullut, mutta jos se repeää, niin se on aika hemmetin kivulias toimenpide. Se sattuu aika kauan. Yeah. Father was right. Snake IPs really do exist. Wow! Really? Yes. Yep, get a load of these. There's not a crafty god to be seen anywhere. The real McCoy. Thanks. Thank you. I cannot believe you went so much trouble for my sake. Meeting you was a stroke of true fortune. Perhaps my peas have some power after all, or perhaps our fates are intervened. I hope you will not consider this too forward of me, but I have come to a decision. My future lies with you. I wish to join you in your kingdom. Mm. Not at all. We'll be very happy to have you. Se on... Se osaa taikaommia, se osaa myös vielä paremmin graftata asioita. Recommend level 29. Miksi se on vieläkin muuten? Onko sulla joku tehtävä? Excuse me? Are you alright? What's the matter? Hey! Oh, look, mother, it's King Evan. We should ask King Evan to help us. Quiet, yapping pup. We do not need anyone's assistance. We will cope just fine on our own. Oh, but if there's anything we can do, we'd be happy to help, really. Could you at least tell us what the problem is? Yeah. Well, if you must know, we recently set our pay to a visit to Capstan-upon-Hull. But we never made it there. A vicious monster attacked us on the way. Seems like it likes to prey on children and the infirm, the brute. It is too cowardly to pick on anyone on its own size. We put out a call to local monster hunters, but the craven creature slunk off and hid. Now the hunters think as liars. Hmm. Sounds like a pretty cunning monster. Hmm. It's terrorizing people, but nobody is going after it, and we can do nothing ourselves to stop it. Uh-huh. So how are you going to get to Capstan? We will have to go by boat. It takes a lot longer, but at least the brood can attack us at sea. That's not a solution. It makes things way harder. Not just for you, but for everybody else headed that way. I am sure it will move on eventually. Such opportunist creatures always do. And once it has, we will be able to make our way to Capstan in peace. No. No way. I'm not going to let this happen. You're right, Roland. We don't give in to bullies. We can let them have their way, and we won't. But... We'll take care of that monster for you. You said it attacked you on the way to Capstan-upon-Hull? Yes, that's right. It runs away the first sound of soldiers on the march, but your smaller numbers should draw less attention. Uh-huh. Good. Come on, Evan. Yeah. Mikäköhän siellä sitten on? Tossahan se näkyy olevan. Jaa, se on joku... Se on joku lohigarmes. Ja siinä on Chimera tossa. Mantikore, mikä oliko? Windwormi. Okei, surprise attack. Yeah.
kertaakaan tapellut Windburmia vastaavia. Ehkä Siglobufflit jotain järkevää. Mitäs se nyt tekee? En tiedä, mennä hakkaa sen jalkoja vai? No niin, ei ollut kovin vaikea. Alright. There, the route from Coldpaw to Capstan is safe again. Now the mother and son we met won't have to take the long way around. Huh? Is something wrong? Not exactly. Just, I was thinking about when they told us about what happened. You got ever so angry, Roland. I've never seen you like that before. You're usually so calm and collected. What happened? Well, that, it was when the mother said we should just let the monster have its way. It reminded me of something. I must have been about your age, I guess. These kids from the neighborhood were bullying me. What? What? You were bullied, Roland? Sure. Sure, and I was pretty small kid, so there was no way I could fight them off. Whatever they did to me, I just had to take it. I was coming home from school crying every day, and my mom got pretty worried. That was the worst part. I didn't mind the bullying, but I hated seeing her like that. So I knew I had to do something. That's when I picked up my first sword. It was just a toy, but I didn't care. I did what I could to stand up for myself. I had to. You can't give in to bullies. It's as simple as that. If you try to put up with it, you always end up losing something. Kattokaa, tässä on hieno tarinana opetus kaikille. So when I heard that lady say what she did, I guess it got me pretty bad. Sorry, I shouldn't have gotten carried away like that. Oh, it's alright, Roland. I'm glad you were able to be honest with me. Now I'm sure that ever that I made the right choice in making you my chief consul. Thanks, Your Majesty. Mm. Right, let's head back to Coldpaw and tell our friends the monster's been taken care of. Now that I think about it, I told my son the exact same story once. You have a son? Oh my god, what a fucking plot twist. Oh my god, oh my Tässä pitäisi tehdä kaikki tää ulkopuolella nää tehtävät eka ennen kuin menee takaisin, mutta ihan sama. Ainakin tää fähtelävä on nopeeta. Eiköhän se tässä parane pikkuhiljaa, toivottavasti. Oh goodness, did you hear that my darling boy? The route to Captain is safe again. Thank you, mister. You're a true hero, and you're a little friend, too. Hey! I want to be like you someday. Do you have any advice for me? Huh. Let me see. The first thing you need to do is learn to use a sword. But the most important thing is that you take good care of your mother. Siinä tuli steaming pop-up. Mä en nähnyt chattia. Golly! Golly! Roland really does remind me of father sometimes. Huh? Did you say that, remember? Oh no, I was just thinking how lucky I am to have someone as dependable as you to look after me. Yeah, sitten relax. Antamatta mulle mitään. You wouldn't have said that if you could have seen me at your age. Luckily, I'm older, wiser and stronger now. And if I can put any of that to use in saving your world, all the hard work I put into coming this far will have been worthwhile. I'm glad to hear it. I'll be counting on you, Roland. And I'll be counting on you, you stupid king. Chappa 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 chappa. Mun piti mennä tää hoitamaan. Missä se on? Siinä on low level kullimarsu. Muista Seve, älä missään nimessä tapa kaikkia.
Hullimarsujen legenda pitää elää vielä seuraaviin vuosiin asti. Died Fit Cavern. Hmm, that's my kind of cavern. Mikäs tää? Oh joo, helppo kun mikä, ei mitään tää. Easy as it goes. Kato kun me peittää sitä. Kyllähän se vahinkoa tietenkin tekee, koska se on erikoisvihulainen. Siihen saa paljon kutsua. Moro Ressa. Ei ole kyllä ihan huomenta, mutta aika lähellä. Terveisin. Mä heräsin 7. Wow. Olisiko noita hiili-higlidejä? No voihan niitä uppia tietenkin. Se voit itse asiassa tehdä. Mä voin parantaa sen enemmän helttiä tuolla sitten kyvyllä. Tää on vähän niinku Dark Souls ei käy. Niinku, kuka tarvii jotain helvetin blokkia, hei, come on. Meillä on dotke. Meillä on kuolemista ollut frame. Mitä me muuta tarvitaan? Oho, itse asiassa on aika hyvä palkintokin. She would have wrong about that monster being a nuisance, eh? These kids and old farkies would have stood a chance against that brother. Wouldn't have. I'm sure Hoi Den will be happy to know that it won't be troubling her people anymore. Now we just need to persuade her that I'm not the Golden Warrior. Why do you want to go and do that thing like that, Mon? It's pretty tidy like blah, blah, blah. I'd rather be known as the King of Evermore. Yeah, happily ever after and all that. Fair enough, was worth a try. Voi kun voisin vain potkia tuota meidän Kingmakeria päähän, se on niin jotenkin semmonen... Tiedättekö? Se on kun potkupallo. Ota siitä vähän Hidden Picolia. Maistuuko se? Se maistuu! Jee! Mikä tää on? Frumios the Flammable. No niin. Sieltähän saatiin Higgle Bigle. Okei. Meni melkein koko striimi tähän, että... Tän on... No jaa. Meni tähän koko striimi, mutta kumminkin. Tää on kumminkin tärkeä asia, että mä saan lisää porukkaa mun hienon kuningaskuntaan. Mutta sen jälkeen pystytään sitten uppaamaan sen kuningaskunnan se alue. Hoide. What is called a warrior thing? I'm not actually... Hello there. I'm sorry to interrupt, but I heard that there was a young lady looking for me. Is that you, perhaps? Who are you? Must be the real Golden Warrior. Some call me by that name, yes, but I prefer Yappy. Grandiose nicknames are beneath a general of the army of Coldpaw. Hoi Den. I'm sorry I didn't make this clear earlier on, but I'm not the Golden Warrior, he is. Blonde hair, pointy ears. Oh, is it true? Are you the master of all military matters? The man who has emerged unscathed from countless brutal battles? The one whose benevolence knows no bounds? I would not go that far, but yes, it does seem that I might be the one you're seeking. Not that it seems my services are required any longer. Coldpaw thanks you and King Evan. I apologize that I could not assist you in your hour of need. I shall make my way to your neighborhood right away. I shall do everything that I can to ensure that the victims of the monster's rampage recover from their ordeal.
Oh, thank you so much. I cannot believe it. What a foolish error to make in jumping to the wrong conclusion. I put you in terrible danger. And what is more, I failed to recognize you as the King of Evermore. You are one who is building a great new nation, yes? Oh! You heard what we've been doing. That's wonderful. But all is well that ends well. Our peoples are safe. And all is thanks to you. I am in your debt, King Evan. Allow me to come to your kingdom and do what I can in return. Mm-hmm. Of course, Hoyden. We'll be very happy to have you. Thank you so much. Yay! Sorry, Hoydeni. Joka näyttää olevan... aseiden tekijä ja myöskin Higgledigledigledigledigledmestari. Okei. Higgledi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 gled
aika paha viimeksi. Mä kusin sen, mutta nyt on kyllä tarpeeksi leveliä siihen, joten... Let's go! Nyt me varmaan pystytään tappamaan sekin. Viimeksi mä koitin tätä kerran ja ei ollut mitään chanssiä. Nyt pitäis olla. Tuolla on joku isompi lohhaili tuolla alhaalla. Mikäköhän se on? Se ei voi ihan varmuuden vuoksi, että jos käy jotain tässä, mutta en tiedä. Kyllä pitäisi olla kumminkin... Joo. Tämä palaa. Se on aina huono asia. Se on vaan ongelma, kun se pyörähtää tuolla. Ai, need a little help here. Whoa. Make yourself. Mä en uskalla olla sen lähellä, kun se iskee koko ajan. Tässäkin vois käskeä noita muita, että menkää taakse, ampukaa pelkästään. Mutta ei, kun ne tekee omia sinne lähelle. Ai, se osui nyt. Nyt se läks pois. Teki klooni! Fuck. On pakko käyttää. Need a little help here. Evan. Evan is dead. Shit. Kato. Meidän Toki oppi jonkun uuden kyvyn. Mitäs sä opit oikein? Sä opit kuule semmosen kun... Hail of Arrow, se tarvii kolme noita... ...poweripointteja. Tota, vaihdetaan se tohon noin. Entä mitä muilla on uutta opittavaa? Cut and trust. Entäs meidän päätyypillä? Ei, sitä miekki. Meillä olisi vaan helvetisti myytävää kamaa kyllä. Niin kuin todella paljon muutavaa kamaa. Pitäis vähän alkaa miettimään sitäkin jossain vaiheessa vähän tän inventaarion sais niin kuin parempaa kuosi. Tykkään kyllä, tää on ollut tosi hauska peli, että ei niin älyttömän monimutkainen, vaikka tässä itse asiassa paljon asiaa ja kontenttia kyllä on. Mut ne on kaikki about suht yksinkertaisia oppia. Hei! We defeated a magnanimous. Really? Whoa.
Thank you. Then I suppose I must come to your kingdom and continue my training as a weapon maker, if you will still have me. Mm. We would love to. I'm sure your weapons will be ever so useful. We'll be counting on you, newbie. Newbie. Thank you. Hearing such words gives me great encouragement. And thank you also, sir. To an adventure, my boy. Just make sure you become a fine weapon maker, you hear? Nice. Win the battle. Mikäkään noista ole mikään nyt. No, mennään tekemään tää. Kasin homma. Vois muuten tänään huvikseen koittaa. Laittaa ton PS3 kiinni ton telkkariin ja katso, että pystyykö mä jotenkin OBS laittamaan ton Red Dead Redemptionin päälle. Siis sen ykkösen. Mähän tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin tutorille menin läpi siitä pelistä, mutta se peli pyöri niin helvetin huonosti. Enkä nyt puhu mistään 30 FPS:stä, vaan siitä, että se, niin kuin, se dippaa ihan jatkuvasti ja se oli ihan naurettavaa pelata. Joskus silloin ostin ihan uutena ton pelin ja se maksoi tyyliin mitä? 2 euroa vai euroa kun mä maksoin. Jaa, puhutaan kaikille siis. Hei! Hollin's predictions are utter nonsense. Do not ask him to tell you how your bets will turn out, whatever you do. He seemed so confident and assured, you see. I decided to up my stake and go all in, and I ended up losing everything. Well, too bad. Kaikis millä on toi sininen. Sininen juttu. You would like to know about Halling? Well, I do know one story about him. Apparently he managed to convince some gullible tourist to go with him to something he called a lucky spot, where he proceeded to give the poor man nonsensical advice about how sitting cross-legged would bring him good fortune. He sounds like an utter scoundrel to me. Yeah, huh. Voiko se toimisikin tolleen? Halling was once one of the finest fortune tellers in Coldpaw, but he has become terribly greedy and tight-fisted of late. I have heard that he even demands extra fees from gamblers who win as a result of his predictions. Such behavior is unheard of. It is a disgrace. Well, Halling wasn't wrong. The poor adept's reputation is in tatters. Everyone we spoke to was bad-mouthing him something rotten. Mm. I would like to speak to the tourist Halling is supposed to have tricked, wouldn't you? Oh, bang in. Good thing, man. He'll be able to tell us all the juicy details, I'm sure. If he followed our friend's supposed advice, he'll still be sitting somewhere cross-legged, eh? Uh-huh. Kyllä. Siellä on joku tyyppi, jolla on kovakin gakkahätä. Ainakin siltä se pitäisi näyttää. Nyt on muorilla kokoa. Oh, siinä. Toi kun pyöris naamalle, niin kyllä maistuisi. Tää on tämmönen alue, missä on niin kuin spesifikki tyyppiä, mutta jos se tosiaan istuu jalat ristissä, niin se pitäisi olla kovin vaikea huomata. Onko se toi sitten? Oh yes, yes, I think it's working. I can feel myself getting luckier. Hey, you there. Can you sense it too? Do I seem lucky to you? Well, perhaps. I don't think you should necessarily trust what that fortune teller told you, though. What? Why not? He's one of the most famous fortune tellers in Coldpaw. I went to him especially. Well, I'm afraid to say you might have found him. Now, what can you tell us about the person who told you to sit here? What did he look like? Let me see. He had a long white hair and a blue robe, but his hair was covering his face. So I didn't get a very good look at him.
What are you thinking, Evan? That someone's going around pretending to be howling? That's interesting. Still, it shouldn't be too hard to find our imposter. Sounds like he's got quite a distinctive look. You're right. Let's take a look around the town. Noni. Eli täällä on kusettaja jossain. Ahaa. Kusettaja haulingi. Miksi mä edes kerään näitä koko ajan, näitä peplejä sun muuta, kun en tee mitään? No, mut jos se näyttää kerään samalta, niin se pitäis kovin vaikea löytää. Eikö? Haulaava jäbä. Ehkä mistä täältä oikein kuuluu. Eikö se kuulu Evanilta? Mä luulin, että se kuuluu jostain tuolta sisältä. Ja sitten Evani menee tutkimaan, että mikä siellä ähkyy. Kesken aktin yllätetään. Siinä se on. Keep gambling, you fools. Your greed makes you so easy to deceive. Long white hair, a blue robe. This must be our man. Excuse me? Are you hauling? Haoling. Yes, I am he. I sense that you are a tourist here. Would you care to have your fortune told? Oh, that cheek! You got a flipping cheek, man. I am he, my foot. You're no more Haoling than I am. I knew this would happen eventually. Flip! He's doing a runner. Let's get after him, Evan. Come on! He went that way. No shit, tuen ääntä sen koko ajan. Towards Lady Luck. Piti vielä miettiä, että mihin se meni. Tai jäädä kertomaan sitä ainakin toisille. Lady Luckilla, jos huomasit, että hänellä on tissejä, no aika huono naisikoni. Vai onko hänellä? Ei sillä ole. Se on vaan tommonen. Mies, joka kuvittelee omansa nainen. Jaha, missä asut siellä? Noniin. Listen, you! We got you now, you rotter! You better stop pretending to be our mate hauling, or we'll... The real Haoling will. So you are the one who's been tarnishing my hard work won reputation. I suppose the game is up, so. Yes, it's true. I am the one who has been pretending to be you. Crikey! Crikey! He almost sounds proud of it all of a sudden. But why would you do that? I, too, am a fortune teller, but no one has ever heard of me. It was a nigh on impossible for me to find any customers. So I decided to borrow the name of one of Cold Paw's most famous soothsayers. And it worked. Visitors from the countryside fall for the ruse every time. How dare you? How dare you claim to be any kind of fortune teller? What have you done bring disgrace upon us all? But I really am a fortune teller. Sometimes my predictions really do come true. And when they do, people are so grateful. It feels wonderful. It made borrowing your name worthwhile. I only wanted to try it once or twice. I did not mean for things to get out of hand, but once I had begun to deceit, I found it hard to stop. I see two stars above your head. One has burned out and lost its light. The other seems as though it will only burn ever more brightly. It is up to you to decide which of these stars is to be your guiding light from here on. Haoling, are you telling my fortune? Go and tell the people of Cold Paw what you have done. Completely honestly. Without it, you can never hope to become a fortune teller, no matter how talented you are. Simply pretending to be someone else in the domain of clowns and mimics, it benefits no one. Now go and clear my name.
I understand, Holling. I will never do anything like this again, I promise. I will explain to everyone what I've done, and then I shall work hard to become a real fortune teller, or just like you. Yes, it's Pascargo. Gosh. It didn't take much to persuade him to go straight. Yes. Indeed not. Now, King Evan, I must thank you. I doubt I could have restored my good name without your assistance. If the invitation still stands, I would be honored to join in your kingdom. Yes! Of course, it still stands, Howling. It would be wonderful to have you. Yay! Yay. Laja, niin kyllä. Ihan totta. Mikäs tää band is at the border? Siihen oli tommonen ikoni, että World mappi. Siis siinä oli ikoni, että se on skirmisse. Skirmisse tappelu. Tee. Ihan niinkun oikeasti. Ja tarvii arvotella minkälaiset tehtävä on kattoo vaan niitä ikoneita. Tää nyt on varmaan low leveli. Tai sit ei. Ok. Mun pitäis vissiin näitä skirmissä tehdä vähän enemmän. Jos se äsken oli 10 leveli ja tää oli 19, niin... ei oikein chanssiä voittaa kumpaakaan. Jes, lisää koffersia. Storetkin vissiin joo, no ottaa pelkästään 20 maksimissaan. Very best crafty who can be. That's wonderful. I'm sure you'll inspire each other enormously. At the very least, it will encourage us not to let ourselves to be outdone by one another. However, there are still a number of weapons I still lack the confidence to attempt to make. Bows, especially. My grandmother never had the time to teach me the secrets of bowcraft before she passed away. I'm sorry to hear that. What about if you were to look at the work of other boyers? Might that help you to gain confidence? Grandmother always said that it is from the work of the greatest craftspeople that we learn to be great craftspeople ourselves. Yes, I think that might help a lot. Well, I better go find you a good example to work with then, hadn't I? Thanks. You would that for me, Your Majesty? Oh, how kind. If I could have hybrid bow of grade 5 or higher to emulate, it would be most helpful. No problem. Once I've found what you need, I'll bring it to you right away. Hybrid bow. Excuse me. Excuse me. Jaha, okei. Okay. Mikäs tehtävä sulla on mulla? Sulla. Hi. Ah, King Evan, I am very glad that you decided to ask a newbie to move here. We made a vow to help each other to become the very best craftspeople we can be. That sounds wonderful. It is exactly the motivation I needed in order to push myself to make yet better armor for everybody. Speaking of which, there was something I hoped we might discuss. What is it, Fido? Genghis came to see me recently and asked me to make some improvements to his unit's armor. They are in fact long overdue. The equipment they have been using until now is in very poor state of repair indeed. Unfortunately, their armor is a type I have not encountered before, and I suspect the work will take quite some time, unless I can get my hands on a certain item. I was wondering if you might be able to provide me with a suit of iron armor of grade 5 or higher. It should prove me the perfect template of which to base my alteration to Qingzhishishmeng's armor, you see? This would dramatically speed up the process. Alright. Thank you, Evan. Voihan Evan. Dilli-ditti-ditti. Damn. Tarvitaan... mitä? Noin paljon... okei. No, katsotaan sitten mitä mä tarvin. Tännehän pystyy vissiin... tää Fido oli yksi. Kyllä, armoreri. Laitaan se sinne myös.
Pitäis viedä paljon paskaakaan aikaa toi. Oletteks työ tehnyt kaikki? Ette oo. Mitäs tarvii? Spiffin smithing. Aha, okei. Okay. Ei sit. Tännehän vissiin pysty saamaan uuden, kyllä. Eihän. Tuollahan on... Tuollahan on parempi tää Higgledigglypoweri kuin sulla. Mitä hemmettiin? Miksei se on mukaan sudopolu? What the fuck? Jaa. Hyvä kysymys. Mikä sitten? Mitä tekee tarvin niinku? Tai mä näen, että se olisi niinku hyödyllinen millään tavalla. Gather meat, dairy products and eggs. Ei. Grains and vegetables. Ei. Expand your stores. Onks tälle ketään kaveria? No on. Ota hoideni sinne. Alkaa tekemään jotain. Store more stuff. Joo, minäkin käsittiin jotain, että ne on niinku tietenkin paremmin sinne sopivia, että sen takia mä haluan niitä tunkea tonne. Vaikka toi niitten kykykin olisi paremmin. No haulingi on sinne. Itse asiassa sulla on helvetin hyvä. Tää tarvii myös Kingdom Level 2 tai paremman. Täällä on vaikka ketä kuule. Mihinkään ne meneis oikein. Persa on siellä. Floyd on siellä. Siot siellä. Onks mitään listaa, mistä näkee, että niin kun, mihin noi on kaikista suitapleita? Muuta kuin tää, että me menen johonkin rakennuksen päälle ja sitten tyyli katon tälleen. Hei! Perhana. Mehän voidaan muuten... Hei! Voidaanko? Voidaan. Jee! Yeah! Nyt meidän kingdomi kasvaa! Vutum! Kattokaa, miten iso siitä tuli yhtäkkiä. Yeah, and new developments are available. Wow. Hell yeah. Hei. Nythän se näyttää ihan linnalta jo tää meidän paikka. Tää kuningas kunnalta. Lisää rakennettavaa. Mitäs tänne pystyy tehdä? No ei mitään. Mikä siitä tuli oikein? Kent builds Symphonium. Dimensional Lab. Branson Lumbyard. Oh, okay. Sage Salon. Dispellery. Thriving Bazaar. Shipshape Shipyard. Okay. Build better boats. Tokaa mä tarvin. Fresher Fish Market. Kyllä. Sitten entistä tuoreempaa kalaa. Sitä näkyy. Muru Rufio. Mikä tää on? Aranella Square. Building and improving this greatly increases influence.
25,000, ei mulla niin paljon rahaa mihinkään. Good fellow inn. Hunting lodge. Basic training ground. Täällä on vaikka mitään, ei nyt tuli ihan kauheeta rakennettavaa. Eihän mulla ikinä ole mäpäin rahaa mihinkään. Flourishing farm. King Macon's Cathedral. Ei oo rahaa tällä hetkellä yhtään mihinkään. Mut kattokaa miten iso mun kuningaskunta on. Oh. Aika tyhjä tällä hetkellä, mutta kumminkin se on isompi. Yeah. Kyllä. No, pistetään tohon paussi ja jatketaan seuraavalle kello. Ehkä 3 tuntia päivässä riitä animepelleilyä. Kyllä. Ei muuta kuin hyvää lauantai-illan jatkoa ja katsellaan. No, ehkäpä tänään lisää. Katsotaan, nyt miten tää menee. Se moro.